Noniin. Yes. Päivää. Päivää. Minä olen Katja. Minä olen Satu. Vuoden mutsit. Kyllä. Ja tässä on nyt vuoden mutsin virallinen äitiyspakkausvideo. Kyllä. Kela ei aio uudistaa äitiyspakkausta tänä vuonna. Niinpä otimme ohjat omiin käsiin. Kyllä. Lisäksi äitiyspakkaus on sille paketille hiukan harhaanjohtava nimi, koska siellä ei ihan kauheasti äidille ole mitään sellaista kivaa. Joten me laitettiin nyt äitiyspakkaus uusiksi. Me ollaan tehty se äidin hyvinvointia. Kyllä. Ajatellen vähän hauskuutta, iloa. Ja kyllä. Hemmottelua. Ei ihan niin vakavaa elämää. Omiin hetkiin. Kyllä. Ja tää pakkaus voi olla sun, joten ole tarkkana. Vuoden mutsi äitiyspakkaus sisältää tällaisen hemmottelun lahjakortin Helsinki Day-spaahan. Kyllä. Tämä sisältää 90 minuutin sellaisen luksus vartalohoidon. Siinä on suolakuorintaa, siatsuhierontaa. Mä voisin mennä tänne itse. Mäkin voisin mennä sinne itse. Ja jos käy niin, että et asu Helsingissä tai et tykkää mennä spaahan tai asut jossain muualla, niin tämän voi vaihtaa sitten sellaisiin luksusvartaloon ja ihonhoitotuotteisiin soittamalla Helsinki Day-spaahan ja he sitten lähettää Darfinin tuotteita. Eli tämä on se ensimmäinen. Kyllä. Helsinki Day-spaan 90 minuuttia lahjakortti. Kyllä. Sitten, koska äidillä saattaa joskus olla vähän paha mieli ja nälkä, meillä on tässä 3 kiloa suklaata. Itse asiassa Fazerin sinistä. 4 kiloa. 4 kiloa. Joo. Tuttu tuote, ei varmaan kaipaa esittelyä. Näitä kannattaa ripotella pitkin kämppää. Mutta ei patterin taakse. Ei patterin taakse, mutta vähän niin kuin sinne tänne, jotta silloin kun sulle iskee sellainen niin kuin fiilis, että nyt ei niin kuin elämästä tule yhtään mitään, ellei mä saa yhtä levyllistä suklaata, niin sä tiedät, mä tiedän missä niitä on. Sun ei tarvitse ryynätä kauppaan, koska saattaa olla inhottava keli tai kersa saattaa huutaa tai jotain muuta sellaista, että ei huvita mennä kauppaan. Äläkä kerro kellekään, missä se piilo on. Että ne on luonnollisesti. Näin. Seuraava asia vuoden mutsi äitiyspakkaukseen. Pullo kuohuviiniä, Lacrimador kavaa niin. Kuohuviiniä suoraan Kataloniasta. Ja tästä voi ottaa sitten sellaisen juhlahuikan, kun tuntuu, että nyt ei jaksa tai on juhlatunnelmaa, niin pullo jääkaappi ja sieltä lasillinen, niin tulee hyvä fiilis. Tässä lukee myös romantic, eli jos nyt tuntuu siltä, että parisuhteellekin pitäisi jäädä aikaa, niin ehdottomasti kannattaa sitten niinku kaataa siihen miehen lasiinkin. Kyllä. Pienet. Kyllä, ja tämä tarjoillaan kylmänä. Ja harvemmin lämpimänä. No harvemmin lämpimänä, paitsi ehkä vuoden mutsi voisi myös tehdä, niin jos tulee tiukka paikka, niin pistä suoraan jääkaappiin. Joo, kyllä. Ja jos haluat tätä herkkua lisää, niin tätä voi tilata Facebookista. Eli kun tulee semmoinen hetki kotona, että nyt kaipaisi vähän juhlajuomaa tai ristiäiskumppaa tai mihin tahansa juhlaan, niin ei tarvitse lähteä Alkoon ja lastenvaunujen kanssa, vaan voi mennä Facebookiin ja tilata. Ohjeet löytyy. Koska se on ihan kauhean noloa mennä lastenvaunujen kanssa Alkoon. Nimenomaan. Ja tää myös, mä oon itse huomannut, että jos mä otan joskus pienen lasillisen punaviiniä, tai joskus vähän isomman, niin se katkaisee kauhean kivasti sen pahimman terän siitä iltakitinästä. Kyllä, lapsen puhumattakaan sitten niinku pahemmasta koliikista. Kyllä. Mennään eteenpäin. Joo. Pitiks mun? Joo. Sitten, meillä kaikilla on joskus hiukan vaikeuksia pysyä hereillä. Tämä auttaa. Reilua kahvia vielä kaiken hyvän lisäksi. Kiitos. Kiitos Meira. Meiran reilu kahvi. Tiedätkö mitä Meira tarkoittaa islanniksi? En tiedä, mitä Meira tarkoittaa islanniksi. Meira tarkoittaa lisää. Että jos ei, niin kun välillä tulee ajatusblokkeja, että ei muista mitään, on ihan blankko. Tiedätkö, jonkun hyvin valvotun yön jälkeen, niin voi vaan aamulla sanoa, että Meira. Entäs jos mies kysyy, että tehdäänkö toinen lapsi, niin sit sä oot ihan vaan silleen Meira. No niin, ei vitsailla tällaisia asioita. No ei, vakavia asioita. Joo. Seuraava asia tuohon vuoden mutsi äitiyspakkaukseen on mahdollisuus tehdä lomamatkoja. Ja koska rinta-imetysruokamaratonilla ei tule lähettyä ulos. Eikä ulkomaille. Niin nyt voi tehdä nojatuolimatkoja mainioiden Mondo-matkaopaskirjojen kautta. Valitsimme Thaimaan, Barcelonan, pääsee absinttibaarien ja Dalin tunnelmaan. Kyllä. Ja New York, eli tämmöinen city-ihmisen, shoppailijan, sinkkuelämää fanin kirja. Ja itse asiassa sinkkuelämällä ja imettämisellä on aika paljon yhteistä. Mitäs yhteistä niillä nyt on? Tissit on koko ajan esillä. Pääsee tunnelmaan.
Se on aivan totta. Monta ja onhan se aika yksinäistäkin tietysti tuossa sohvalla välillä. On. Sen takia on hyvä olla kirjoja. On, ja voi matkustaa mielessään. Ja sitten miettiä, että sit joskus. Niin, käännetään vielä. Mä lähden jonnekin. Joo. Noniin. Noin. Seuraava. Mitäs meillä vielä on? Sitten tulee tällainen liittyen noihin muistikatkoksiin. Mitä, missä, milloin, peli. Kyllä. Kun aina ei voi muistaa, mitä tapahtuu ja minä vuonna. Se on ihan totta. Näistä voi luntata näistä korteista sitten, että jos tulee semmoinen fiilis, että nyt ei oikein, ei yhdistä, niin täältä löytyy tieto. Löytyy. Ja kyllä. Tätä voi vaikka pelata illan istujaksi kunniaksi joskus. Kyllä, jos tulee vieraita kylään. Kyllä. Sitten yksi sellainen asia, mitä ehdottomasti vuoden mutsi tarvitsee, on järkyttävän isot aurinkolasit. Eli kun silmänaluset saattaa ehkä hiukan mustua ja sitten saattaa olla vähän pussia, niin hei, näkyykö pusseja? Ei näy. Ei näy. Näyttää tyylikkäältä. Näyttää todella hyvältä. Nimenomaan. Tää on ihan, mä en tiedä miksi tätä ei ole siellä nykyisessä äitiyspakkauksessa, koska tämähän on niinku se ihan ensimmäinen asia, mitä ihmisen kuuluu hankkia. No nyt on. Nyt on. Joo. Sitten. Oliko siellä vielä muuta? On. Erittäin tarpeelliset tarvikkeet. Kyllä. Hännänhuiput. Sä voit antaa vaikka noin. Joo. Tässä on tällaisia maksisiteitä. Ihan vaan sen takia, kun sä et kuitenkaan muista käydä ostamassa niitä ennen sitä synnytystä, niin sulla on 3 varakappaletta himassa. Nyt kun sieltä tulee niitä synnytyksen jälkeisiä asioita, niin voi sitten pistää tuon housuun. Tai jos hirveästi alkaa naurattaa, niin tämä auttaa myös siihen, jos ne lantiopohjalihakset on. Kyllä, massiivisen virtsan karkailuun. Kyllä. Sitten mä halusin niinku ihan itse tuoda tän esille, koska mulla oli vaikeuksia tämän kanssa. Vaipan vaihto saattaa olla sellainen vähän tukalampi tilanne. Kato, kun yleensähän sanotaan, että se maitokakka ei haise millekään. No eipä. Se haisee ihan hirveelle. Ja sit se ei välttämättä ole mitään maitokakkaa, vaan ihan kauheat liisteriä. Niin tämä. Näin. Täytyy vähän säädellä. Säädetään. Yes. Okei. No kyllä se toimii. Tää toimii. Mä en nyt vaan osaa käyttää tätä. Mä luulen, ehkä sun mies on käyttänyt sitä viimeksi. Tätä ei kukaan käyttänyt viimeksi. Tää on ihan iskemätön paketti. No sit se on tehty vaan isonenäisille ihmisille. Okei, tää on sitten isonenäiselle. Tää voi olla ehkä miehellekin. No joo, aivan. Joo, no niin. Pistä toi päälle, kun ja sen voi sitten jälkikäyttää, kun se vaippakausi loppuu, jos lähtee uimahalliin, niin tää pääsee niinku siihen oikeaan käyttötarkoitukseen. Se on ihan totta. Eli siis siihen, ettei mene nenää vettä kauheasti. Joo. Sitten, kun ne menkat kuitenkin alkaa jossain vaiheessa, ne nimittäin tulee heti kun sä lopetat imettämisen, niin sinun oma hormonitoiminta palautuu ja sitten sulle tulee menkat. Yeah. Kuukuppi. Kyllä. Tää on ihan älyttömän hyvä keksintö. Jos et ole koskaan testannut, niin nyt pääset testaamaan. Yes. Ja tää kaikki voi olla sun. Siis hierontalahjakortti, suklaat, tää kuohuviinipullo. tässä tuohon pöydälle. No joo, totta kai. Mä oon jo viemässä sitä itselleni. Mondon matkaoppaat, aurinkolasit, Meiran reilu kahvi, mitä missä milloin peli. Siteet, kuukuppi ja nenänpidike. Joo. Ja nyt mitä sun tarvii tehdä, että sä saat tämän paketin? Mene osoitteeseen vuodenmutsi.blogspot.com. Siellä on käynnissä kilpailu. Me toivottais, että sä kertoisit meille, mikä meidän vuoden mutsikirjassa kolahti suhun eniten. Me ollaan avauduttu siinä kirjassa noin 300 sivun verran kaikenlaisista asioista, mitkä on liittynyt meidän elämään lapsiaikana ja liittyy edelleen. Kyllä. Niin me haluttaisiin niin nyt kuulla se sun versio. Oliko siellä joku semmoinen, minkä sä koit niin mahdollisesti silleen, että sulle ei mennyt ollenkaan näin, tai sitten sulle meni justiin näin. Eli kerro se sun oma tarina, että miten sä tällaisen tilanteen hanskasit, tai miten sä sen tunnelman koit, tai miten sä järjestit hyvät ristiäiset. Ihan mikä tahansa semmoinen, mikä suhun osui sieltä kirjasta. Jaa sun tarina siellä blogissa. Ja tämä kilpailu on auki huhtikuun loppuun asti, eli äitiyspakkaus ehtii mukavasti äitien päiväksi postissa kotiin, kotiosoitteeseesi. Ja me ollaan nyt tuomarit. Joo. Eli me valitaan, kuka voittaa. Kyllä. Eli mahdollisimman riipaiseva tai koskettava tai hauska. Niin. Tai jollain tavalla erikoinen kertomus, niin aika hyvät mahdollisuudet on. Ja koska niitä tarinoita tulee kuitenkin tosi paljon ja tosi hyviä, niin me halutaan sitten myös antaa mahdollisuus tälle kakkoselle tällaisena hyvänä tsemppilahjana. Kyllä. Täältä tulee Darfinin kosmetiikkatuotteita. Täällä on tällainen yhdistetty kasvovesi- ja puhdistusemulsio. Jos joskus meikkaisi. Ja jos on aikaa vaan yhteen, niin tästä voi ottaa. Sitten täällä on tämmöinen vartalorasva, joka vähän pehmentää niitä kaikkia arpia ja rentouttaa ja kaikkea ihanaa.
Ja sitten on tämmönen kasvorasva vielä. Ideal Resource. Anti-age. Joo, anti-age. Joo. Eli tää lähtee sellaisena kunniapalkintona. Kyllä, toiselle perintöprinsessalle. Kyllä. Tää oli tässä. Osallistu kilpailuun. Yes. Voit voittaa aika hyvän palkinnon. Yes.